Hello fam, thank you so much for stopping by. You are highly welcome to React with Grace. So fam, in today's reaction, I'm going to be reacting to Kumeli. You guys know that Finnish comedy is super hilarious, like oh my goodness. So I'm gonna be reacting to the one titled Ronaldo New Soccer Players. Let's play this video. Let me know what you think about it on the comment section, okay? So let's get started. Okay. Se on pojat nyt sillä tavalla, että me ollaan vähän pattitilanteessa kahteen kauteen, ei ole saatu yhtään maalia. Paitsi se Jari, mikä sä teit omissa syksyllä? Mä olin Kossilla tuossa lomamatkalla, niin siellä tapasin semmoisen pelivälittäjän siinä rantapaarissa, niin ihan käteisellä sai nostettua vähän lisävahvistuksia tonne kärkeen. 3 oikein hyvää pelaajaa, että tässä on ensimmäisen on Zidane Gin Tonic. Okay. Seuraavaksi tässä on sitten sellainen kuin Alessandro Del Piero. No, Christian Pieri. Kuules poika, se on sillä tavalla, että sut on pieruna ostettu, pieruna pidetään ja pieruna myydään. Sitten meillä on viimeisenä Ronaldo. Ja sitten mikä Ronaldo tää on, mutta niin hyvin samannäköinen. Ei muuta kuin peliä nyt sitten. Maali ei olisi huono. Okay. Me hävitään tää illan peli. Did you guys see what just happened? What just happened now? Like, is that the goal he was asked to score? He just, shot the ball on their coach head, and he just turned his back like he did nothing. Oh my goodness, Finnish comedy! You guys have finished me. This is hilarious. Thank you so. Thank you so much. If you watched up until this moment, please don't forget to like and subscribe to my channel, and please don't also forget to share. You can join my membership and you can thank this video. That is the way you can support me, okay? Thank you for doing that, and I will see you in my next video. Thank you and bye.